Gentlemen, listen up. That we are standing on a sacred grave. Mitähän ne siellä oikein kaivaa? Onks joulupukki kuollut? Uskot sä tyhmä vieläkin joulupukki? Kato näitä. Oikea joulupukki. Se antaa tuhmille rissua niin, että... Kauhea aamu. Kiertänyt pitkin pitäjää. Ihme juttuja. Olisiko toi Hemppa kotona? Vai ei? Kaikki muut on vielä. Seismisiä tutkimuksia, paskanmaille. Täällä on kaivettu jotain. Mitä helvettiä täältä nousi? Don't you understand? It still has a pulse! Tuli vieraita korvatunturilta. Se ei ole ihminen. Se ainakin tuntee sut. Se on joulupukki. Nyt se tulee päälle! Go down! Mitä sä nyt meinaat? Meillä on täällä pukki myytävä. What do you want? $85,000. Mitä helvettiä tää tapahtuu? Isoilla, anna se viedä mua! Santa is going to find out who is naughty or nice. Rauhallista joulua!